Kuten nimikin sanoo, kasa-ammunnassa pyritään ampumaan hyvä kasa, eli saamaan osumat mahdollisimman lähelle toisiaan. Osumien sijainti taulussa ei ole ensisijaisen tärkeää, kunhan ne ovat tauluun rajatun osuma-alueen sisäpuolella. Monta kertaa kuulee asiasta, että tottahan se on helppo ampua pukkien päältä, mutta ei se todellakaan, se ei ole helppoa. Siellä mitataan sadasosamillin tarkkuudella ne kasat, mitä ammutaan. Ja jos ampuu 100 metrin kilpailussa hyvällä kelillä, jos puhutaan hyvästä kelistä, pitäisi päästä 5 millin kasoihin keskimäärin. Jos ampuu sinne väliin 10 millisen, niin se on armotta kisasta ja palkintopaikoilta ulkona. Kasa-ammunta suoritetaan yleensä tukevalta pöydältä tukea apuna käyttäen. Siitä lajin englanninkielinen nimi bench rest shooting. Tähtääminen suoritetaan suurisuurennuksisen kiikaritähtäimen avulla. Tulos saadaan mittaamalla 2 äärimmäisen osuman keskipisteiden välimatka. Ne mitataan. Siinä on sellainen mittalaite, josta ensin sitä vähennetään tuo luodin ympärysmitta, joka on 6 milliä 16 sadasosaa. Ja sitten mitataan sen kasan koko. Se tulee siitä. Aseet ovat usein erikoisvalmisteisia. 100–300 metrin ampumamatkoille lähes aina kaliberia 6 mm ppc. Piiput on valmistettu ruostumattomasta teräksestä. Ei saa olla millään tavalla kiinni telineessä ja se on voitava nostaa tästä suoraan ylöspäin. Se on perusasiat on tässä. Sitten on erikseen vielä säännöt. Tämä on kevyen luokan ase. Se saa painaa 4,762 grammaa tarkalleen ja aseet punnitaan ennen kilpailua. Raskaan luokan ase saa painaa vähän yli 6,200 grammaa. Ja pääasiassa paino silloin, kun puhutaan raskaan luokan aseesta, niin laitetaan piippuun tai sitten joillakin on sellainen painosysteemi tänne perään, että saadaan ase painavammaksi. Painavampi ase on rekyyliltä ja helpompi ampua, mutta jotkut ja monet ampuu sillä tavalla, että ampuu kevyen luokan aseella kaikki kisat, kun puhutaan raskaasta ja kevyestä luokasta. Olennainen osa kasa-ammuntaa on oman aseen tunteminen ja oikeanlaisten panosten lataaminen. Tässä piilee myös osa harrastuksen viehätystä. Ampumalla oppii tuntemaan oman aseensa, sen käyttäytymisen, ennen kaikkea keliolosuhteet. Ne on täysin ratakohtaisia. Suomessa on 4-5 rataa, joissa kasa-ammunnan kilpailuja järjestetään. Jokainen rata on omanlaisensa. Että on vaikeita ratoja, jos on esimerkiksi kesällä kostea pohja, niin sieltä nousee väreilyä, joka vaikuttaa kuvaan. Jos jättää aseen pukeille esimerkiksi 3 minuutiksi ja laittaa ristikon tiettyyn paikkaan, kun menee katsomaan uudestaan 3 minuutin päästä, se ristikko saattaa olla 5 milliä, 10 milliä eri paikassa ihan pelkästään väreilyn takia, eli kuva siirtyy. Se on optinen harha, tähtäät ihan väärään paikkaan, vaikka se näyttää, että asiat on hyvin. Kasa-ammuntakilpailuja järjestetään Suomessa 4 kilpailuluokassa. Ampumamatkat vaihtelevat 50–600 metriin. Yksi lajin hienous on se, että kaikki, nuoret, vanhat, naiset ja miehet, kilpailevat samassa sarjassa. Näin voi olla, koska kasa-ammunnassa ampumasuoritus ei vaadi niinkään fyysistä voimaa, vaan luun kovaa henkistä kanttia, turnauskestävyyttä, hyvää huomiokykyä sekä taitoa lukea ja tulkita rataolosuhteita oikein. Siinä ovat apuna viirit. Jotkut tykkää ampua sillä tavalla, että tämä on erittäin liukas, sinne laitetaan vaikka voipaperi tuonne väliin, että se tulee ihan heti takaisin. Ja jotkut tykkää vähän nihkeestä, että se, niin kuin tämäkin on pikkusen nihkeä. Tässä on teflonteippiä tässä tukissa sen takia, että se vähän nappaa kiinni. Monta kertaa teflon on niin liukas, kyllä riippuu vähän vastamateriaalista, mikä tässä on. Tämä on corduroa tämä takapussin aines. Mulla on pikkusen nihkeä tämä ja mä oon tällä tottunut ampumaan ja ase käyttäytyy aina samalla tavalla tässä. Rekylin jälkeen ase palautetaan aina tätä topparia vastaan tuolla edessä ja se on silloin aina samassa paikassa, kun lähdetään ampumaan. Ja tällä joystickillä sitten säädetään se, että jos on lähtenyt ampumaan jo kasaa ja sulla on kasa jossakin kohtaa taulua, yleensä se on tuon pallon alapuolella. Ja
kelit muuttuu, aika loppuu, sun on pakko ampua, niin sä voit joutua tähtäämään eri pisteeseen, että sä pääset siihen samaan kasaan, eli hakemaan niin sanottua kottia. Eli tuulen vaikutus pyritään eliminoimaan sillä, että siirretään tähtäyspistettä, että osumaan samassa kasassa. Kasa-ammunta on kiehtova ampumaurheilun muoto, jota pääset kokeilemaan, kun otat yhteyttä alueesi ampumaseuraan. Katso lisätietoa Ampumaurheiluliiton sivuilta.